moro, minä olen Emmi ja tänään ajattelin testata teidän kanssanne tällaisia silmänrajaustarroja voisi sanoa. En oikeastaan edes tiedä miksikään näitä kutsua, eli nämä on tällaisessa valmiissa pakkauksessa tällaisia kestotarroja, joita voi sitten käyttää esimerkiksi ihan tällaisena rajauksena. Ja itse ajattelin netissä nähdessäni näitä, että nämä on AVG:n näköisiä, että testataan, koska olen joskus kaupassa törmännyt näihin esimerkiksi Seppälässä ja jossakin muissakin liikkeissä, ja ne maksaa kuitenkin lähemmäksi 5 euroa, jos en ole ihan väärässä. Mutta itse törmäsin näihin eBayssä ja nämä oli siellä huomattavasti halvempia, joten ajattelin nyt ihan napata tällaisen testiin ja kokeillaan, minkälaista erilaista luukkia tällaisella tarra-rajausvärillä saa sitten aikaan. Tai tällä kestotarra-hässelillä saa aikaan. En tiedä oikeasti, miksi tätä nyt oikeastaan sillä lailla kutsua. Elikkä jos testataan ihan, kokeillaanko näitä? En tiedä. Tää voi olla tämmönen vähän kivan näköinen kissamainen rajausluukki. Ja tämä varmaan tulee juuri tänne kumpaakohan silmä, elikkä hetkinen, jos tuo tulee, tähän onkin oikein tämmönen mietintämyssyn aikainen. Elikkä irrotin tämän paperista. Ja tämä nähtävästi tulee näin tänne silmän sisänurkkaan ja tämä tulee tänne silmän ulkonurkkaan. Hiukan ensinnäkin tulee ensimmäisenä mieleen, että no onkohan ihan pakko. Mutta katsotaan, eli mahdollisimman lähelle. Joo, juuri mahdollisimman lähelle ripsirajaa. Okei, ei ensimmäisellä yrittämällä ainakaan onnistu. Mahdollisimman lähelle. No nyt. Mahdollisimman lähelle ripsirajaa. Nyt tätä menee vähän vaikka miten. Korjataan tuo etuosa. No. En tiedä miten tuo sisäkulma nyt kestää tuolla, mutta ihan aika jees. Tää on hyvin tämmönen musta perusmattaväri. Tää tuntuu aika hassulle luomella, mutta kun silmän nurkkia pyörittelee tai silmäluomia pyörittelee, tää tuntuu itse asiassa aika miellyttävälle silmässä. Tää ei tunnukaan mitenkään painavalle. Mä olisin voinut kuvitella, että tämä tuntuu aika inhalle. Onkin aika mielenkiintoinen luukki. Ainoastaan voi olla, että jos tämä jossain vaiheessa iltaa irtoaa, niin mitä sitten? Varsinkin jos on sellaiset luomet, mitkä rasvottavat hyvin helposti. Mutta ehkä tähänkin pitäisi olla hyvin pohjustetut luomet ja ne täytyisi puuteroida oikein hyvin. Ehkä käyttää vielä jopa luomiväriäkin ennen kuin tällaista uskaltaa laittaa. Ja vielä tuolla alla ehkä voisi laittaa kuitenkin varuilta vielä rajausväriä, jos ei tämä tarran tähtääminen onnistu ihan heti tonne mahdollisimman lähelle silmärajaa. Kokeillaanpas tonne vielä toisellekin puolelle, eli irrotan hellästi tämän tarran tästä paperista. Ja minkä minä jo tässä ensimmäisenä huomaan, eli tuossa saattaa tapahtua niin, että tämä tarrojen kulma täältä saattaa taipua, kun tätä paperista irrottaa, eli sen kanssa saa olla hyvin varovainen. Ja hiukan varovainen saa olla, ettei tuo liimapinta lähde heti irti. Elikkä tähdätään taas. Katsotaan miten me saadaan nää mätsättyä. Apua! Ei olekaan ihan niin helppoa. Eli noin. Noin. Täällä. Nää on ihan vinksi-vonksi. Toinen on ylös, toinen alas. Ehkäpä tässä sinä huomaa, että ei ole ehkä niin helppoa tähdätä toista ja toista, kun näitä laittaa. Tämä on ehkä juuri siinä asennossa, missä minä ajattelisin, että silmä tai minkälaisena oman rajaukseni haluaisin näkyä. Ja tämä on vähän tonne noin. Niin.
Eli tässä näkyy, että oikein kunnolla, että millä tavalla ei oikein mätsää nämä. Katsotaan, jos tämän saisi korjattua, eli nostan tätä hiukan pois täältä uralta ja asetan sen hiukan samalla tavalla kuin ton toisen. No en tiedä. Sanokaa työ. Onko nämä samalla tasolla? Näin itse. Taitaa tämä vieläkin olla hiukan ylemmässä. Jos tämä olisi näin, niin miksei se sitten mene täältä ihan noin? Onko tämä toinen paperi sitten vähän isompi kuin toinen, tai sitten mun luomi on erinäköinen? Ei tää on niin paha oo. Tää on hyvin tämmönen matta ja katsotaanpas, että jos minä vähän otan tällaista kajalikynää ja veidän tän sävyeron tosta, niin en tota oikeastaan edes huomaisi. Ehkä ihan ensimmäisenä tulisi itellä tällä tyylillä laitettua ehkä tolleen sivuttain. Ehkä enemmän tykkään siitä, että se on tonne ylöspäin tuo niin sanottu winged eyeliner. Oikein kauniisti sanottu. En tiedä. Ehkä ensimmäisenä olisi ehkä meikäläisen silmätyyliin sopiva. En tiedä menisikö enemmän sitten tuo toinen tossa näissä, mutta ei tää nyt mikään pöllömpi ole. Tää tuntuu itse asiassa, kun näihin tottuu, ei enää tunnekaan, että mitä olisi silmässä. Ehkä tällä lailla näin kun pyörittelee, niin sen ehkä näkee ja tuntee sen paperin tossa. Mutta en usko, että jos menisi jonnekin kaverilta kysymään, että mitä sä oot mieltä, että näetkö, että minulla on rajaukset, niin kaveri varmaan voisi sanoa, että ei todellakaan ole. Ootko itse tehnyt? Itse asiassa ihan miellyttävän tuntuiset. En tiedä sitten mitenkä kestäviä nämä todellakin ovat sitten illan aikana. Kestääkö nämä? Tää tuntuu ihan, että nämä on ihan kunnolla ihossa kiinni. Seuraava testihän tietenkin olisi, mitä tekisin. Olisi se, että laittaisin vähän luomiväriä ja tekisin tästä meikkiluukin. Mutta itse on ihan yllättävän tyytyväinen, minkä näköinen tulos tästä kestotarra-rajauksista saa. Tai miksikä näitä sanoo? Elikkä kestotarra-rajaus. Niin. Elikkä minkälaisen tästä kestorajaustarrasta voi saada. Aika kiva. Mitä olette itse mieltä? Ainakin itse sanoin, että on aika hauska tuttavuus. Ehkä näitä voisi testailla leikkiä vähän lisää, niin näillähän voisi saada aikaan vaikka minkä näköisiä meikkiluukkeja. Ihan jees. Mutta sellainen pieni testivideo. Tämä oli todellakin tämmönen hyvin nopea ja lennokas tämmönen testi näistä kestotarra-rajausväreistä. Ja toivottavasti tykkäsitte videosta. Jos tykkäsitte, klikatkaa tuota tilausnappulaa tuolta yläpuolelta, niin ette missaa yhtään minun uusia videoitani. Ja käykää lukemassa lisää minun blogistani blingblinmami.blogspot.com ja nähdään taas seuraavassa videossa.